kuljetut täällä pimeässä huoneessa 2 tuntia. Mm. Mitäs me oikein voitais tehdä? Ammu mut! Näyttää sillä, että tarvitsen vähän apua. Hei, pistitkö sä Korn ne valot päälle? Ai kiitti Korn. Oh. Huhu. Korn. Hei. Mä tiedän. Vitsi, mä puhun. Kuunnelkaa, mä oon kutsunut teidät kaikki tänne. Sen takia, koska zombihyökkäys on tullut liian vaaralliseksi. Meidän pitää pärjätä. Meidän pitää voittaa, että me saadaan ihmiskunta takaisin. Meillähän on ihmiskunta. Mä tarkoitan, että ihmiskunta takaisin. Ja siihen on vain se yksi mahdollisuus. Voita. Zombit etsivät ääntä. Ja ääntä ei saa tehdä sen takia, koska aseet tekevät ääntä. Monet asiat tekevät ääntä, kuten vaikka jos heität vaikka metallipurkin. Zombit voivat kuulla sen monien metrien päästä. Eli meidän pitää käyttää lähitaisteluaseita. Yrittää saada mahdollisimman nopeasti zombit kimppuumme ennen kuin ne ehtii kommunikoida. Ja mahdollisuudet siihen on se, että kutsumme kaikki ilotulitusraketilla. Sitten hyökkäämme niitä vastaan. Mutta vaikka jos ampuisin tästä nyt vaikka kattoon. Minä kutsuisin zombeja tänne. Niin kuin mä taisin just tehdä. No voi vitsi. Onko kenenkään lääkettä? Meillä on. Alkaa valmiina. 3, 2, 1. Sieltä tullaan. Valmiina. Menkää. Mä suojaan tässä. Menkää te ylös. Mä en ehdi mennä. Puolustaan yhdessä.
Sisälle, sisälle, sisälle. Mene, mene, mene. Mä menen hyökkäykseen. Hei, jees, on muuten hyvä ase. Apu, onks sä siellä? Joo. Tuu ulos. Hää! Niitä on niin paljon. Mä en oo koskaan nähny näin paljon. Ota siitä. Sä oot mun veli. Mun vielä nyt. Tää kestää paljon. Menkää muualle! Tulkaa teki alas! Ai. Ei oo enää paljon. Enää 4. Ei. Sä pärjäät niille. Ei, tästä väitsi. Ottakaa siitä! Mulla satulla on miettinyt. Mutta mä en välitä. Mä en välitä muusta kuin... itsestäni. Mä koko joukko on pois, paitsi minä. Ja.